minkälainen sää tänään on. Toivottavasti aurinkoista katson ikkunasta kohta, kun laitoin lasit päähän. Ennen kuin mä katson ikkunasta millainen sää on, mä herätän mun kamut. Herätys! Herätys! Huomenta. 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 Onpas tuolla kaunis sää, tai ainakin näyttää siltä. Niin. No, voitais tänään taas mennä ulos. Joo, mennä sinne Uskaliin. Mut ei mennä Uskalin kätyihin. Koska siellä ei oo kivaa. Tänään on kiva, mutta ne pistelee. Syödään aamiaista. No mennään sit meidän mökille. Okei. Mutta on pakko pyytää mummia viemään meidät Uskaliin. En mä jaksaa 5 kilometriä kävellä. Melkein 5 on. Niin, no kuitenkin en jaksa. Sun juoma tippu. Ester, onko sulla joku ongelma? Ei. Okei, siirretään nyt tää sohva tuonne ja tämä tynny siihen penkkiin. Ja Uskali. Joo. Momma! Mitä? Voitko mennä Uskaliin? Meidän mökille. No selvä sitten, mutta tulkaa 5. Se on Myllykuja 5. Uskali. Selvä. No, minä voin viedä teidät, mutta tulen hakemaan 5 siitä bussipysäkiltä. Okei, mennään! No. Tuossa on se kyltti, että Myllykuja 5. Niin. Tässäkös ne Uskalin kävyt on? Niin. Ajetaanpa sitä päältä. Noi! Tuonne vaan. Tässäkö se on? Joo. Selvä. No, minä tulen hakemaan sitten sieltä bussipysäkiltä. Hei hei. Onko sulla muuten avaimet? Niin. On mulla avaimet. Okei. No, mennään sitten sisään. No, kiva huone ainakin. Kiva. Tää on mun huone. Okei, mut silti aika pieni, mut niin, kuitenkin kiva. Joo, ja tässä on mun maitoiskaa. Hehehe, pitäis kävellä. Mutta mennäänkö ulos? Joo. Okei, mä menen semmoista. Moikka! Mikäs tää paikka on? En tiedä. Tämä on sellainen hieno tuolivuori. Tulkaa! Joo, en mä tiedä mikä tuolivuori on. Täällä on ihan siistiä. Mennään Uskalaitten käpyjälluun! Uskalin kävyt! Tuntuu, Uskalin kävyt! Tuntuu, Uskalin kävyt! Uskalin kävyt! Mennäänkö tonne muurahaispesälle? Ei! Ei varmana, mutta... Mennään Markkuja tapaamaan. Mä katson kelloa. Se on 7. Monelta meidän piti lähteä? En mä muista. Meitä 5:00. Niin. Kello 5:05. Saatat sä meidät bussipysäkille? Juu, tulkaa. Okei, mennään. No niin, täällä ollaan. Moikka Lili. Homma! Mä tuun etupenkille. Moikka. Minne sä olet menossa, Lili? Kotiin. Mitä? Eikö se Uskalin? Eikun... Ja kuitenkin se bussipysäkki ole tuolla. Ei nyt siitä. Mä asunkin tuolla päin. Jaa, no ihasta mä. Tai no mä menen tuolta päin. No ihasta mä menen nyt kotiin. Justiisa! Mennään nyt sisälle pakkaamaan kamat ja sit lähetään. Miksi me kaikki maataan? No niin. Mä lauloin äsken Uskalin kävyt, koska se on niin kiva biisi. Mutta nyt mä ainakin pakkaan kamat. Täällä mä oon pakannut. Ihan sama. Vertta, tule.
otan oman puhelimeni. Hyi, etäkkä! No niin. Oliks kivaa meidän mökillä? Juu. Mustakin oli kivaa. Mut lähetään. Juu.